Kiitoksia. Oikein paljon terveisiä Oulusta. Mä oon tosiaan Anna Haverinen ja Oulun kaupungin vanhustyöjohtaja. Semmoinen vähän reilut 10 vuotta sitä hommaa olen tehnyt. Ja tämmöisen aiheen sain, ja kiitoksia ensinnäkin siitä, että sain tulla tänne seminaariin kertomaan palvelujen järjestämisen näkökulmasta ja siitä, että miten raita sitten pystyy hyödyntämään. Ja jouduin tekemään vähän valintoja, koska aika paljon tästä näkökulmasta olisi voinut niitä asioita tuoda, mutta että tein nyt sitten valintoja. Ja ne valinnat, jotka tein, niin liittyy siihen, että tarkastelen tätä RAIn hyödyntämistä vähän sen tiedolla johtamisen näkökulmasta, palveluohjauksen, monituottajuuden hallinnan näkökulmasta ja sopimusohjauksen näkökulmasta. Ja ihan mukavasti nämä, mitä aamupäivälläkin oli teemoja esimerkiksi tähän valinnan vapauteen ja valinnan tekemiseen liittyen, niin kyllä hyvin klikkaa myöskin näihin asioihin ja näkökulmiin, jota olen tässä valmistanut. Oulun kaupungillahan on suhteellisen pitkä historia tämän RAIn kanssa, eli tuolla 2003 vuonna tätä on aloiteltu meillä ja meillä on käytössä pitkäaikaishoidon ja kotihoidon RAI ja käytämme sitten tätä Oulu-screeneriä osana meidän palveluohjausta myöskin niille lyhytaikaishoidon asiakkaille, joilla ei ole kotihoitoa ja sitten kaupungin sairaalan kuntoutusosastolla. Ja sitten meillä on myöskin siellä mielenterveyshoidon puolella niin RAI käytössä. Ja meillä on erilaisia yhdyshenkilöitä sitten tuolla Oulun kaupungissa. Meillä on henkilö, joka ei tietenkään koko päivätyökseen näitä asioita tee, mutta omiin tehtäviinsä liittyen näitä sopimusasioita. Ja sitten on sekä tänne kotihoidon puoleen että ympärivuorokautisen puoleen että yhdyshenkilöitä. Ja sitten meillä on tämmöisiä avainosaajia, jotka sitten itse enemmän kouluttautuvat vielä ja ohjaavat sitten muita siellä työyksiköissä ja koulutuksen yhdyshenkilöitä. Ja sitten näitä tuloksiakin vielä kootaan porukalla ja toki sitten käsitelläänkin porukalla. Mutta se, mikä on niin kuin se iso asia tietenkin, on se, että tämä kaikki RAIsta saatava tietohan pitää olla sitten myöskin johtamisen ja esimiestyön välineenä siinä, että saadaan se mahdollisimman suuri asiakashyöty aikaiseksi. Ja nyt ensin tarkastelen vähän tästä johtamisen näkökulmasta. Ja oikeastaan täällä mun mielestä on jo jonkun kerran viitattukin siihen, että koko tämä hommahan lähtee siitä, että ne RAI-arvioinnit tehdään hyvin. Se yksittäinen työntekijä yhdessä sen asiakkaan omaisen kanssa tekee hyvän luotettavan arvioinnin. Jos sitä ei ole niin tehty, niin silloin koko tämä meidän pyramidi horjuu ja romahtaa. Ja se oikeastaan tuossa, mitä esimerkiksi keskusteltiin tuossa, että kirjataanko se, että asiakas on osallistunut RAI-arvioinnin tekemiseen niin kuin totuudenmukaisesti, niin sehän liittyy ihan koko tähän RAI-maailmaan. Nehän on osa meidän asiakas- ja potilastietojärjestelmiä ja niitähän on oltava oikeellisia. Siihen on ihan lainsäädäntökin olemassa, joka määrittelee sitä, mitä potilas- ja asiakasasiakirjoissa voi olla ja eihän sinne puppua voi kirjoittaa. Et ihan niin kuin se semmoinen perusymmärrys siitä, että RAI-arviointit ja se RAI-materiaali niin on se asiakaskohtainen on osa asiakkaan omaa potilastietojärjestelmää. Ja sitten tämä, että tämän tiedon pohjaltahan sitten nämä hoito- ja palvelusuunnitelmat, asiakaskohtaiset hoito- ja palvelusuunnitelmat rakentuu ja osittain sen palveluohjauksen kautta ja osittain sitten ihan siinä asiakkaan joka päivässä hoidossa ja palvelussa. Ja silloinhan siinä arvioidaan sitä, että miten se hoito ja palvelu vastaa sitä asiakkaan tarvetta. No, me ollaan, jos sitten mennään tänne palvelujen järjestämisen näkökulmaan vielä enemmän, niin järjestäjähän on se, joka määrittelee sitä, että minkä laatuista palvelua edellytetään eri tuottajilta. On ne sitten julkisia tuottajia, yksityisiä tuottajia, ketä tahansa, jotka
kunnan tai no tässä tapauksessa kunnan järjestämiä palveluja sitten tuottavat. Ja meillä Oulussa esimerkiksi ollaan sitten vuosittain, käydään tietenkin ihan samalla lailla kuin varmasti kaikki muutkin, kun tulee ne raportit kaksi kertaa vuodessa näistä tiedoista, niin me ollaan sitten sovittu sillä lailla, että mitkä ovat niitä erityisiä laatutavoitteita, mitä olemme asettaneet niille ne tasot, ja sitten me seurataan sitä toteumaa, ja meillä on myöskin sitten se suunnitelma siitä, että miten niiden asioiden kehittämistä mennään eteenpäin, miten seurataan, miten asetetaan tavoitteita, ja näähän on niitä lähiesimiehen työkaluja sitten siellä oman yksikkönsä osalta. Ja myöskin se, että miten seurantaa tehdään, niin se on myöskin sitten systematisoitu. Tässä nyt on esimerkki, tuo valitettavasti vähän näkyy heikosti tuo alimpikuva varsinkin, mutta että tämä on niin kuin sitä tasoa, mitä mä esimerkiksi vanhustyönjohtajana seuraan, ja tämä tulee meidän tämmöisen oman tietojärjestelmän, tämmöisen tietovarannon DVn kautta. Saan tiedon siitä, että millä lailla meillä, tässä on vuoden ajalta aina vuosi, niin kuin vuosi tästä kuukaudesta taaksepäin, että miten asiakkaiden, kotihoidon asiakkaiden MAPLE-luokat on kehittynyt ja sitten ihan prosenttiosuuksina. Eli kun tavoitehan on se, että kun me ympärivuorokautista palvelua koitetaan siellä niissä asumisympäristöissä ja laitoshoidossa, vähentää ja panna sitä panostusta vahvasti sinne kotihoitoon, niin sehän tulisi näkyä sitten asiakasrakenteenakin täällä sitten, tai MAPLE-luokkien, että painottuvat sitten tuonne korkeampiin luokkiin, ja noiden ykkösen ja kakkosen osuudet ei ainakaan saisi kasvaa. Tuossa juttelin kollegojen kanssa, niin meilläkin kuitenkin on suhteellisen korkealla tasolla vielä nuo MAPLE-ykköstenkin osuus, että sitten sitä asiakasperkkausta meidän täytyy myöskin tehdä ja katsoa, että millä perusteella ne asiakkaat ovat sitten meillä säännöllisessä kotihoidossa. Tässä nyt järjestämisen näkökulmasta on semmoinen ongelma, että tässä näytössä on ainoastaan meidän oman kunnallisen tuotannon asiakkaat. Oulun kaupungissahan 48% kotihoidon tunneista tuottaa yksityiset toimijat, eli meillä on palveluseteli ja ostopalvelu käytössä, ja 52% tunneista tuottaa sitten meidän omaa tuotanto. Eli meillä on todella merkittävä sitten tämä yksityinen puoli, ja myöskin he tekevät sen arvioinnit, mä näytän siitä hetken päästä, mutta tässä tietovarastossa, mitä nyt esitän, niin tässä ei ole kuin oman tuotannon tiedot. No sitten osana sitä johtamista ja tiedolla johtamista, niin meillähän on ollut tämmöinen, olemme olleet mukana tämmöisessä ikäihmisten kuntoutumista edistävän toiminnan lähijohtamisen hankkeessa, jossa ollaan sitten kehitetty muun muassa sitä juuri sitä luotettavuuden arviointia ja sitten sen tiedon hyödyntämistä. No sitten me sanon muutaman sanan myöskin tämän tilaajatietokannan hyödyntämisestä. Eli tämähän antaa sitä mahdollisuutta kunnan oman tuotannon, ostopalvelutoiminnan ja valtakunnallisen tilanteen vertailuun. Oho, nyt joku suuttuu. Joku tippu. Ja tämähän on meille hyvä kalu sitten niin esimerkiksi ostopalveluyksiköiden ja myöskin siis palvelusetelitoimijoiden niin seurannassa ja valvonnassa. Eli se antaa meille tietoa siitä, että toimiiko tuottaja niin kuin sopimuksen mukaisesti tai niiden auktorisointiehtojen mukaisesti. Ja tätä kautta tulee myöskin painopisteitä niille valvontakäynneille. Eli siellä kun me tehdään valvontaa yksiköissä, niin siellä käydään sitten näitä RAI-tuloksia läpi ja katsotaan, että kun on esimerkiksi auktorisointiehdoissa määritelty palvelun laadulle tavoitteita, niin miten ne näyttäytyy niiden RAI-tietojen valossa. Ja tämähän on hyvin semmoinen tiivis paketti, ja me ollaan sitten itse täydennetty vielä tätä laatumittaristoa sitten tämän tilaajatietokannan tietojen lisäksi, jota me tässä seurannassa seuraamme ja käydään sitten niin kuin tämän tilaajatietokannan tasosta tietoa, niin,
niin minun vetämässä johtoryhmässä 2 kertaa vuodessa läpi, eli silloin sitten kun niitä arviointeja on taas tullut. Ja me ollaan itse tosiaan täydennetty tätä tilaajatietokantaa sitten liittyen sekä tuonne pitkäaikaishoidon puolella että sitten tuossa tuossa kotihoidon osalta, eli saadaan sitten myöskin seurataan tätä niukasti aktivoivaa hoitotyötä ja liikkumisrajoitteiden käyttöä ja 9 lääkettä ja kotihoidon puolella tätä, miten lääkäri on tarkistanut lääkitystä ja lääkkeiden määrää ja yksinäisyyden kokemusta. Ja tässä sitten on sitä näyttöä, jota sitten seuraan, ja tämähän kertoo nyt sitten sitä esimerkiksi, että mä voin hyödyntää tätä sillä lailla, että voidaan todellakin todentaa näitä mahdollisia eroja julkisen ja yksityisen välillä, ja erityisesti sitä, että onko meillä jotakin systeemisiä syitä, minkä takia jossakin jotkut luvut näyttäytyy erilaisena kuin esimerkiksi meillä julkisella puolella. Eli onko asiakasohjaus erilaista. Meillä esimerkiksi kotihoitoon, kun palveluohjaus tekee palvelutarpeen arvioinnin, niin asiakkaalla on sen jälkeen mahdollisuus sitten valita, että haluaako hän hyödyntää palveluseteliä vai haluaako käyttää sitten omaa tuotantoa tai sitten ostopalvelua. Eli asiakkaalla on jo sitä valinnan mahdollisuutta. Ja silloin tietenkin se on tärkeää, että se asiakasohjaus on neutraalia, eli meidän ohjaajat eivät niin kuin lähe siitä, että on joku jo niin kuin perusoletus ja ajatus siitä asiakkaan hoidosta, vaan tai siitä, että kuka hänelle sen palvelun tuottaa. Ja toisaalta sitten sekin, että ohjaammeko me jotenkin esimerkiksi kevyempihoitoisia tai raskashoitoisempia asiakkaita julkiselle ja yksityiselle. Nämähän tuo sen tyyppisiä asioita esimerkiksi esille. Sitten toisaalta, että onko meillä sopimuksissa jotakin sen tyyppisiä insentiivejä, jotka ohjaa sitä, että vaikka yksityinen toimii jotenkin erillä lailla. Ja sitten nämä hoitoketjulliset puutteet on, ja hoitoketjulliset perusteet on aika ilmeisiä. Me helposti ajatellaan kotihoidon osalta, että se yhteistyö niin kuin julkisen kotihoidon ja sitten sen julkisen avoterveydenhuollon kanssa on jotenkin parempaa ja tiiviimpää. Mutta koska ihan samalla lailla sillä yksityisessä kotihoidossa se yhteistyökumppani on ihan samalla lailla meillä hyvinvointikeskus, niin siinä mielessä niin kuin siellä ei pitäisi niitä hoitoketjuja eroja sitten olla, mutta että kyllähän niitä yhteistyön näkökulmasta saattaa sitten helposti olla. Ja nämähän on sellaisia asioita, joihin sitten pitää puuttua. Ja sitten myöskin tältä tilaajatietokannasta saadaan näitä laatuindikaattoreita, näitä tietoja myöskin siitä, että miten meidän julkinen toimija ja yksityinen suhteutuu toisiinsa ja miten tietenkin koko Suomen tilanteeseen. Ja täältähän löytyy myöskin sitten niitä sparrauskohteita, missä voidaan parantaa sitten itse kukainenkin omaa toimintaa. No sitten on tämä järjestäjätietokannan puoli, joka on nyt sitten semmoinen maakuntatason työkalu. Tämän avulla on mahdollisuutta porautua sinne yksikkötasolle ja maakunnallinen järjestäjä, niitähän meillä jo kuitenkin on nyt jo olemassa, vaikka tätä tuolla Pohjois-Pohjanmaalla toki ei vielä sellaista ole, mutta että maakunnan järjestäjähän tarvii hyvin monipuolista tietoa sieltä maakunnan alueelta ja tätä RAI-tietoa hyödyntämällä tämä järjestäjä sitten, maakunnallinen järjestäjä saa tietenkin toki sitä suoraa tietoa niiden esimerkiksi niiden laatuosioiden kautta, mutta sitten ennen kaikkea se, että pystytään yhdistämään sitten maakuntatasolla myöskin siihen muuhun tietoon, mitä kerätään, niin myöskin tätä RAIn antamaa tietoa. Muun muassa sitten, että pystytään niin kuin kustannusvaikuttavuutta arvioimaan tai tämän tyyppisiä asioita. Mutta se esimerkiksi, mikä me on nyt tunnistettu jo Oulun osalta ongelmalliseksi, että tämä ei ainakaan vielä tämä järjestäjätietokanta niin kuin käsittele, niin kuin esimerkiksi että me saisimme Oulun niin kuin hyvinvointikeskusalueittain, että kun tämä on kuntataso sitten
tämä, niin kuin tämä aluetaso. Ja tietenkin jos ajatellaan Oulua, sitten jos meillä on maakunnallinen järjestäjä ja Oulu on siinä yhtenä kuntana, niin se on liian iso kokonaisuus, että siellä pitäisi päästä sitten esimerkiksi tämmöiselle hyvinvointikeskusaluetasoille porautumatta. Tämä on varmaan semmoista, joka sitten kehittyy tässä tämän järjestäjätietokannankin näkökulmasta. Täällä jossakin puheenvuorossa tulikin jo sitä pohdintaa. Toki me emme vielä tiedä, miten tämä sote sinänsä etenee, mutta että Pohjois-Pohjanmaalla on selkeästi linjattu sinne suunnitelmiin se, että tämä RAI olisi meillä sitten käytössä koko maakunnan alueella asiakastyön ja johtamisen tukena. No sitten erityisesti tuli pyyntönä se, että mä kertoisin vähän tästä, miten me on hyödynnetty sopimusohjauksessa tätä RUK 3/34, eli tämmöistä RUK-pohjaista maksujärjestelmää. Tästähän on jo aikaa ja heti sanon, että emme enää tässä muodossa sitä hyödynnä, mutta että ihan tätä kokemusta, mikä meillä oli. Eli me tässä sisäisessä sopimusohjauksessa, eli kunnallisen tuottajan ja sitten järjestäjän välillä, rakennettiin tänne laitoshoidon puolelle tämmöinen maksujärjestelmä, joka perustui sitten tähän RUKkiin sillä lailla, että se piti sisällään sekä tämän asiakasrakennevakioidun hinnan, johon liittyi sitten esimerkiksi hoitajien hoitotyöntekijöiden henkilöstökuluja, lääkärien henkilöstökuluja ja varahenkilöstön. Ja sitten siinä oli mukana myös tämmöinen kiinteä hinta, jossa oli sitten muita toimintakuluja ja aineita ja tarvikkeita ja hallintoa vyörytetty. Ja se me laskettiin silloin aikoinaan, niin kuin näette, että tässä on vuosi 2010, sitä, että paljonko sen neutralisoidun, RUK-neutralisoidun hinnan, paljonko se kustannus on ja paljonko sitten aina, eli se joka vaihtelee sitten sen RUK-arvioinnin mukaan ja sitten paljonko sen kiinteän hinnan osuus on. Ja me käytännössä sitten oma tuotanto ikään kuin laskutti sitten tilaajaa sen mukaisesti, että kuinka hoitoisia asiakkaita siellä oli hoidossa. Tämä oli niin kuin se koko ajatus. Laskutusta voi tehdä ainoastaan siltä pohjalta, että niitä RAI-arviointeja oli tehty. Eli se myös toimi tietyllä tavalla insentiivinä siihen, että ne arvioinnit tehtiin. Ja tähän lisäksi sitten oli asetettu myöskin hoidon laadun tavoitteita ja niitä seurattiin ja sitten myöskin tämmöistä tarkastus- ja auditointimenettelyä silloin tehtiin, eli ihan sitä laadun kehittämistä myöskin yhdessä. Se, miksi niin kuin semmoisia hyviä kokemuksia meillä silloin oli se, että me tosiaan ensinnäkin seurannan näkökulmasta, niin täällä meidän tietojärjestelmässä meillä oli ihan oma kuutio, joka päivittyi kuukausittain, eli meillä oli kuukausittain se tieto sitten näistä arvioinneista ja asiakkaiden RUK-tiedoista käytettävissä. Ja tämä, niin kuin sanoin jo, että se motivoi myöskin näiden arvioinnien tekemiseen ja myöskin sitä luokittelun luotettavuutta saatiin tätä kautta paremmaksi, koska silloin oli tärkeää se, että asiakkaalla oli se oikea RUK-luokka, kun se oli tämän maksujärjestelmän perusteella. No me ollaan tästä järjestelmästä luovuttu ja se peruste oli se, että meillä oli ehkä liian pienet tavallaan ne yksiköt, eli jos me ajatellaan, että ne yksikön koot oli tuommoista 22-30 asukaspaikkaa, eli käytännössä ne RUKin muutokset eivät sitten, ne ei konkretisoituneet esimerkiksi siihen, että sitten sitä rahaa olisi tullut niin paljon, että sitten sen mukaisesti oli esimerkiksi henkilökuntaa olisi siirrelty tai palkattu lisää. Tai sitten vähennetty jossakin vastaavalla. Että jos ajatellaan niin kuin tulevaisuutta ja lähdetään tämän tyyppistä maksujärjestelmää esimerkiksi rakentamaan, niin siinä pitää olla se volyymi vähän erilainen sitten ja varmasti muutenkin
pohtia näiden kokemusten perusteella sitä. Toinen ongelma oli meillä sitten se, että tällä psykogeriatrisella puolella niin tämä ei ollut riittävän herkkä tunnistamaan niitä käytösoireisia asiakkaita, vaan heidän kustannuspaino jäi niin kuin matalaksi siihen asiakastarpeeseen nähden. Mutta että edelleenkin tietenkin myöskin tässä asiakasrakenneasiassa, vaikka nyt emme tämmöisessä sopimusohjauksessa tätä hyödytä, niin seuraamme toki sitten sitä, että ohjautuuko nyt oikeita asiakkaita sitten sinne ympärivuorokautiseen hoitoon ja miten kotihoitoa kehittämällä me ehkä voisimme paremmin heidän tarpeisiin vastata. No sitten tähän palveluohjauksen, palvelukriteerien puolelle. Tästä tuli tämmöinen nuoliviidakko, mutta halusin kuvata tätä sitä, että tämmöisessä palveluohjauksen kokonaisuudessa, jota tässä kuvassa hahmotellaan niin, että siinä on tämmöinen palveluneuvonnan osuus, jossa on tärkeä tämmöinen ehkäisevä painotus nimenomaan sen matalan kynnyksen ohjaus ja neuvonta, asiakkaan ohjaaminen, hyödyntämään liikuntapalveluja, kulttuuripalveluja, tämän tyyppisiä. Niin sitten toisena tasona tämä, että tehdään jo palvelutarpeen arviointia, palveluista päättämistä, suunnittelua, järjestetään asiakkaalle se palvelu ja asiakasprosessista huolehditaan. Ja sitten ne asiakkaat, jotka tarvitsevat semmoista vielä intensiivisempää palveluohjausta, niin RAIn tiedollahan on vahvasti hyödyntämisen mahdollisuudet täällä jo sitten selkeästi täällä yksilökohtaisen palveluohjauksen ja sitten tämmöisen paljon palvelua tarvitsevien ohjauksen monessa eri kohdassa. Sitä nuo kaikki nuolet yrittävät kuvata ja myöskin sitten siinä, että miten asiakkaalla on mahdollisuus sitä valintaa tehdä, eli miten asiakaskin voisi sitä RAI-arviointia hyödyttää, mistä keskusteltiin jo aamupäivällä. Mutta sitten näihin palvelunpääsykriteereihin, niin tällä kuvaan sitä, missä palveluissa meillä on RAI-pohjaisia mittareita tai indikaattoreita osana sitä, että tehdään asiakkaalle sitten palvelumyönteinen tai kielteinen palvelupäätös. Ja millään yksittäisillä arvoilla ikinä tämmöisiä päätöksiä ei tehdä, mutta nämä antaa sitten sitä lisätietoa ja tavallaan niitä perusteluja sitten esimerkiksi sille myönteiselle tai kielteiselle päätökselle. Ja olen tässä vaan kuvannut vähän, että minkä tyyppisiä nämä on meillä Oulun kaupungissa, eli esimerkiksi säännöllisen kotihoidon yksi osa sitä, tai se raita hyödyntävä osio on tämän tyyppinen. Eli jos asiakkaan MAPLE-luokka on alle 3, niin sitten siellä on esimerkiksi tämän tyyppisiä asioita, jotka tsekataan vielä erikseen. Ja ateriapalveluiden osalta samalla lailla, eli tässä on tämmöinen kevyempi ateriointimahdollisuus ja sitten ihan se kotiin kuljetettu ateria. Ja myöskin ympärivuorokautisten palvelujen osalta vähän samantyyppistä. Täällä on asetettu sitten tämä MAPLE 4. Laitoshoidon kohdalla on erityisesti sitten painotettu tuota lääketieteellistä ja sairaanhoidollista erityisosaamia vaativia sairauksia. Ja sitten on tämä tarkistuslista, jotka vielä käydään sitten erikseen läpi. Sitten vielä tähän monituottajuuteen. Eli oikeastaan tämä, mitä tosiaan aamupäivälläkin käytiin keskustelua, että miten me sitä RAI-tietoa voitaisiin avata asiakkaiden käyttöön niin, että he pystyisivät sitä valintaa tekemään ja toki myöskin sitten sitä palvelun laatua seuraamaan. Ja tämä on varmasti sitä, mitä nyt sitten mietitään, ja tämä on varmasti se yhteinen tavoitekin, jota myöskin tavoitellaan. Ja mehän ollaan Oulussa esimerkiksi, tai me edellytämme siis RAIn käyttöä sekä kilpailutetuissa palveluissa että sitten palveluseteliauktorisoinnissa. Ja tuossa on vain pari lainausta meidän kotihoidon palveluseteliauktorisointi
niin kuin ehdottomista vaatimuksista, mitä palveluntuottajalta edellytetään. Eli edellytetään RAIn käyttöä ja sitten sitä, että hoito- ja palvelusuunnitelmassa sitten se RAI-arviointia hyödynnetään. Me olemme käyttäneet myöskin RAIta kilpailutuksessa. Meillä oli ympärivuorokautisen tehostetun palveluasumisen kilpailutus, jossa rakennettiin niin, että palveluntuottaja antoi laatulupauksen toimintakyvystä. RAIn ADL:llä arvioituna sen muutoksesta tai paranemisesta tai heikkenemisestä. Ja tämähän oli semmoinen, joka meni silloin ihan markkinaoikeuteen asti. Ja markkinaoikeus totesi, että tämä on ihan validi tapa kilpailuttaa palveluntuottajia. Ja sitten tärkeä on tietenkin tämä RAI-tietojen hyödyntäminen osana valvontaa, joka liittyy vahvasti monituottajuuteen. Ja se, että kuitenkin se, että kun on monituottajainen toimintaympäristö, niin siinäkin korostuu tietenkin se arviointien luotettavuus, josta jo aikaisemmin alussa viittasin. Eli sitä kauttahan me saadaan se luotettava tietokin sitten koko tähän apparaattiin, mitä nyt olen kuvannut. Ja sitten oikeastaan viimeinen huoleni on se, että nyt kun tämä RAI-järjestelmämme toimitaan täällä vahvasti, nyt se kuuluu meille tänne sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujen arviointijärjestelmään ja kuitenkin sitten sikäli mikäli tämä sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujen järjestäminen sinne maakunnalle siirtyy, kun ei tässä uskalla enää oikein tiedä, miten ne sanansa asettelisi, niin jos näin käy, niin joka tapauksessa edelleenkin se hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen järjestämisen päävastuu on kunnalla. Ja nythän se tulee sitten meillä mietittäväksi, että miten se kunta voi sitä RAI-tietoa sitten hyödyntää, että kun se tavallaan tietyllä tavalla on sitten sitä maakunnan tietoa, niin miten se tieto yhdessä jaetaan niin, että saadaan kuitenkin se hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen pysymään edelleenkin hyvänä. Kiitoksia kovasti ja tosiaankin mukavaa kansallista vanhusten viikkoa kaikille tuli tuossa vielä mieleen. Hyvä, kiitoksia. Kiitoksia Anna Harva-Erinen. Hyviä kysymyksiä ja kommentteja Annalle. Täällä olisi Matilla asiaa. Joo, suora pikainen vastaus tuohon Annan viimeiseen kysymykseen, miten kunnilla sitten RAI-perustainen tieto hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen näkökulmasta on käytössä. Siinä määrin, kun me päästään julkaisemaan RAI-vertailutietoa avoimena tietona, se on tietenkin myös kuntien käytettävissä. Silloin haasteeksi tulee, minkälaiseksi se pitää muotoilla kuntien näkökulmasta. Sitä meillä ei välttämättä vielä ole valmiina, mutta sitten se on oikeastaan vaan design-kysymys. Kohti avointa tietoa. Selvys, Sari. Sari Jokinen taas, toivottavasti tämä ei ole yhtä tyhmä kysymys kuin se mun edellinen oli. Sanoit, että se psykogeriatristen asiakkaiden niin hoidon vaativuus tai raskaus, tai miten sanotaan, niin se ei tullut ainakaan siinä RUG-luokituksessa näkyviin hyvin, niin miten tämä, niin kuin, se on hyvä tietysti, että se on tunnistettu. Miten, onko sulla ideoita, että miten se nyt niin kuin parhaiten saataisiin näkyviin, niin että muutkin tietäisi kuin ne, jotka nyt on tässä, tai vaikkei käyttäisi RAIta, tai olisi mikä tahansa muu väline, niin että tajuttaisi se, että miten vaativia asiakkaita he on. Joo.
Minulla on semmoinen muistikuva, että me oltaisiin seuraavassa vaiheessa lähdetty rakentamaan siihen myöskin muita mittareita tueksi. Se oli niin kuin se ajatus, että ei pelkästään se RUK, vaan olisi sitten lisätty siihen myöskin muita tietoja. Niin se oli se ajatus, mutta tätä tosiaan kun tämä kokeilu tavallaan loppui, niin se jäi meillä sitten tekemättä. Mutta että se oli se ajatus, että ei pelkästään toki se RUKki siellä, mutta sitten myöskin muita erityisesti näitä asiakkaita paremmin kuvaavia tietoja, että sitten se olisi voinut rakentua siihen maksujärjestelmään myöskin. Täällä on varmasti syvällisempiä asiantuntijoita vielä, jotka ehkä pystyisi kommentoimaan, että mitä asioita siihen voisi lisätä tai onko joku lisännyt, onko kokemusta siitä asiasta sitten. Ei vissiin ole. Okei, hyvä. Kiitoksia.